Tervetuloa Suomen uusiutuvan energian yhdistysten yhteiseen tilaisuuteen. Me toivomme, että te käytätte hashtagia uusiutuvat, jos olette somessa tähän tilaisuuteen liittyen. Me olemme tehneet myös yhteisen julkilausuman siitä, mitä tulevissa hallitusneuvotteluissa pitäisi vähintäänkin ottaa huomioon uusiutuva energia ja sen potentiaali huomioiden. Julkilausuma on jaettu teille sinne penkeille. Tilaisuuden materiaalit lähetetään täällä oleville ja osa ilmoittautuneille jälkikäteen sähköpostilla, ja ne löytyvät sitten myös netistä. Someen tulee linkit tällä uusiutuvat hashtagilla. Jyri Seppälä Suomen ilmastopaneelista, jonka piti olla alkuun kiteyttämässä meille se, että miksi on todella syytä toivoa, että näistä tulee ilmastovaalit ja että uusi eduskunta tekee rohkeita päätöksiä ilmaston liittyen, on valitettavasti tänään sairastunut. Mutta annamme Raimo Loviolle hiukan enemmän aikaa, ja Raimo varmasti pystyy meitä myös hiukan tästä ilman varoitusaikaa johdattamaan siihen, että miksi on ilmastovaalien aika. Ole hyvä, Raimo.